Sitten mun hiusten kuivain. Tää on siis joku Philipsin Thermoprotect 2100 W. Joku, en tiedä edes mikä, mutta perus hiusten kuivain. Sitten mun lemppari asia ever, mun rakas kiharrin, siis tää on oikeesti yli 10 vuotta vanha. Ja tää toimii moitteettomasti edelleen. Tää on Remingtonin tämmönen peruskiharrin, siis mun mielestä tää maksaa jonkun ehkä 40. Ja tätä löytyy kanssa niinku Prismasta ja varmaan verkkokaupasta, Tokmannilta ehkä. Se on tosi pitkä johto, mikä on tosi kätevää, koska pistoraset on aina jossain tosi kaukana. Tää kihartaa oikeesti tosi hyvin hiukset. Mä oon kokeillut niinku useampia erilaisia kihartamia, mutta siis mikään ei ole oikeesti ollut näin hyvä. Ja mä tiedän, että tosi monella mun tutu on myös tämmönen, joten suosittelen, jos sun kiharin ei toimi, niin tää takuu varmasti toimii. Ja tää toimii eri hiustyyppeihin tosi hyvin. Ja lisäksi, koska tää on muotoiltu tälleen suippinavasti, niin täällä saa semmoista vähän paksumpaa kiharaa, mutta sitten täällä saa myös ihan semmoista ohutta. Tai sitten semmoista, että se niinku just menee tän mukaisesti. Niin very cool. Mun rakkaat ankkasukat. Siis kato nyt kuin söpöt nää on. Kuka ei haluaisi sukkia, mitkä on täynnä ankkoja. Mä käytän näitä siis yleensä mun sukkakiharoissa. Nää on kätevät, koska sukkakiharoihin tarvii justiinsa semmoset niinku pidempivartiset sukat. Ja sit nää on söpöt, joten